No niin, tervetuloa! Oi! Ja sieltä kuultiin Valtteri Bottas finish at P2 and P1. Nyt oli kyllä vähän outoa tekoja perään. Mut joo, tervetuloa kaikki katsomaan Air Racing kausi 7. Kauden 6. osakilpailu tänne Imolaan. Jossa saadaan sitten Oltsuda chatista oikein mielenkiintoinen asia, että kilpailussa sadetta luvassa, eli se antaa kyllä pienen jännitysmausteen, ekstra mausteen tähän tämän päivän osakilpailuun tuohon starttiin, ja koko kilpailu antaa kyllä mielenkiintoista lisämaustetta. Varmasti tullaan jännittävä kilpailu myöskin tänään näkemään, niin kuin me olemme nyt nähneet tässä pitkään. Kyllä. Eli hyvää on odotettavissa tällä hetkellä. Mutta tosiaan tänään selostamassa kanssa Berse on nimi ja no taaskaan mä en saanut näköjään kaveria tänne. En mä saanut kaveria, onko nyt, mä en saanut, mutta mä en saanut kaveria tänne. Ote. Sääden saanut kaveria tänne. Mutta joo. Katsotaan pistetilannetta, meidän pisteiden tekijä on vihdoin ajan tasalla ollut, että on ollut vihdoin ajan tasallakin tuo selostaja. Eikö ei selostaja? Ei se ole tämä pistelaseke, eli Driver Standingista Larppa ja Viltsu tasapisteissä tähän Imolan lähdettä. Ja Peikko on 2 pistejärjestä ja Ukeporilla on 5 pistejärjestä. Uke kyllä tosiaan ajaa tänään, mutta kutkuttava tilanne on top 4. Ja tallipisteissähän on semmoinen tilanne, että Red Bull johtaa 7 pisteellä Aston Martinia ja 9 pisteellä Haasia valmistajan sarjassa. Eli kyllä meillä on oikein mielenkiintoista tällä hetkellä täällä. Ja tosiaan tasaista samalla kuin Lari Tulkki, eli ET8 Larppa YT lähti omalla nopealla kierroksella. Samalla täällä semmoista, että tänään ajetaan näillä multiplayer World Car-autoilla. Siitä syystä, että EA veti taas kyllä päin persettä niin sanotusti. Hoitihan meille sitten niin hienosti EA hoiti meille tuon, että pisti sitten EA pisti niin sanotusti pakan sekaisia. Jotkut autot eivät ole sitten niin nopeita. Elikkä onko siellä nyt se, että ihan reaalisia autoja ovat sitten, että kiitos EA tästä. Mutta toivotaan, että tämä asia saadaan sitten hoidettua mahdollisimman nopeasti. Kuntoja päässä sanomaan on normaalisti, mutta näillä mennään nytten. Ainakin toistaiseksi. Toisin menee ja Larppa kärkeen. Nyt 829. Hyvä kierros Larpalta. Ketä siellä seuraavaksi tulee? Onko se Toni? Siellä otetaan Viltsu kyti. Purppura näyttää Viltsulla ensimmäiseen sektoriin tulevan. Eli hyvin tulee ero Viltsuvin ensimmäisellä sektorilla, mutta tuo mutka pikkasen menee ehkä vielä, eikä vähän siinä otetaan liikaa tuota ulkokanttaria, mä en pitkäksi normaali jää sitten melkein, me jää semmoinen 70 Larpasta, eli kyllä Larppa aloittaa todella kovalla tahdilla tämän alutassa. Viltsu tulee sitten 49 393, en muista mitä Larpa 2 sektori oli, Sampa 3 14.991 ja semmonen 40 normaalista, eli nyt normaalista kyllä on Larpan aloitus, mutta järkyttävän kova aloitus Larpalta. Ja siellä Viltsu nyt tulee sitten viimeisen mutkassa ulos ja ei taida kyllä ihan tuo Larpan vauhti, ei nähdään, eikö riittääkö normaali, kyllä riittää normaali. 30 jää just normaalista. Kolmekympää jää just normaalista.
Viltsu herra neljänneksi 14.5.80. Otetaan Huhtari kuvi. Kyllä, Huhtari täällä painelee menemään. Kun vimmattu porsas. Ja Huhtari liian mutkassa sujuu oikein hyvin. Ja sitten vain hanaa pohjaan Huhtari ja Huhtari ottaa sijan 5, anteeksi. Samalla kun Peikko nostaa sitten itsensä 3. Jää tämmönen 30 tuosta Viltsusta. Tasasta on. Ja Oltsu on sellaisten hiekolla viimeisen mutkasta. Ai. Luppa väisellä Inva katsoa luppiksi tuli 52-35. Tällä hetkellä voisin laittaa tuon. Oi, nyt tulee muuten aika iso virhe. Nyt tulee sitten, näytti just semmoisen, että ohjeen katkaisi akku. Mutta niin kakkosen perään olisi tuon 4. ollut menossa, mutta nyt voi olla, että saadaan mennä, kun tuolla on Sampaikan. Nyt tulee kyllä tosi paljon virheitä luppikselle. Tuli tuohon viimeisen sektorin järkyttävä määrä virheitä ja ei muuten pääse vaan maiden Sampankaan edelle. 1.15.867. Se on vähän kehnompi aika. Samoin kuin Leevi on siellä sitten hiekalla. Ja meillä on semmonen tilanne puolella 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kuskia eivät ole vielä omaa aikaansa saaneet. Eikä 9 kuskilla ei aikaa vielä ole. Eli on vähän ikävä homma, mutta toivotaan, että saadaan nopeasti kaikki tämmönen banalle ja saadaan kaikille hyvät kierrokset aikaan. Katsotaan vähän jääkiekkoa. Hei, siellä on HJK peli käynnissä. Ja HJK, no tuossa peli. Niin kun tuossa tilanteessa tähän, että se menee, ei peli tietenkään päättynyt. Jukuri tässä 1-1. Kiekko Espoo Jokerit 2-1. Kato Jokerit tehnyt maali. Herra Jumala. Ei ois uskonut. Leiviä vähän omalla nopealla, mutta siinä tuli aika iso virhe ja Invakin oli itse asiassa näköjään tullut jo ennen sitä. Eikä luokan ryhmässä vähän puhutaan täällä vähän. Tapahtuu kamaluuksia. Mutta niin joo, palataan asiaan. Eli Just Normal siellä 4, siitä pitäisi vähän semmonen 90 huonosaa. Eli meillä aika lailla 10 pitäisi normaalin parata, jos tuohon Peikon eteen haluaa päästä. Ja ei, katoin väärin, että alkoiko tällaista satamaan, mutta ei vielä. Että mutta kilpailussa ilmeisesti on sadetta kilpailussa itse asiassa ilmeisesti on sadetta luvassa ja tuonne chattiin katsoin, niin ilmeisesti sade pitäisi loppua jossain, kun te alkaa uudestaan. Eli se on kyllä mielenkiintoinen, että mitä kuulee täältä lähtemistä hakemaan. Jos meillä olisi oikein full vetti, niin kyllä se olisi oikein herkullista. Samppa siellä nyt kyllä. Totta siinä nyt ei vaan siinä väisettiin. Eikä siinä ole lämmitelty renkaat, kyllä nyt tuo ei ainakaan lämmitelty renkaat. Ja kierrokö, siitähän Samppa sitten lähti. Mä voitais ottaa Sampan kierrosta kuviinkin itse asiassa tämä Sampan kierrosta. Katsotaan vähän miten BRC loistahti täällä painilla. Kyllä tosiaan Santero ja Peräkin loistivat BRC kuskia. Joo. Sampa on ylimpänä. Ja NLR Toni tosiaan. NLR Toni, eli Ruotsi vahvistuskin saatu tänne paikan päälle. Eikä se on hienoa, että saadaan ulkomaalaisiakin tänne. Ja Sampa, siinä meinaa vähän autolähtö, mutta Inva tulee kuitenkin. Mutta niin. Hyvä homma, että saadaan ulkomaalaisiakin tänne ajamaan, että kansainvälinen liiga on tulossa ja normaal. 2,5 kyppää tulossa parannusta, eikä Purppura ykkössektori näyttää. Purppura ykkössektori näyttää, siinä on joku edessä, se on Samppa. Joku hetkonen. Ei ollutkaan Samppa, anteeksi. Pahoittelen se komissa. Katsotaan miten normaali kakkosektori tulee hyvin, muuten hyvin. 48-9-4-2 on ihan tuolla, eikä kakkoseksi on menossa tällä hetkellä. Elikkä on vähän haistelemassa tuota Larpan kärkivauhtia, mutta ei ihan saada siellä Larpan ohi, kuten ei riitä, mutta tuohon johonkin kymmäpähän Larpasta tällä tahtia jos jatkaa, niin kyllä se taitaa siihen normaali menee. Viimeinen mutkas tulee hyvin normaalta ja nyt sitten vaan talla pohjaan normaal, anna mennä. Ja Just Normal menee sijalle 1. Just Normal kärkeen.
Samalla kun Viltsu tuossa 2,5 kakkossektorin jälkeen tuossa parannusta Viltsulle. Parannusta on tuossa hyvin. Ja sitten viimeinen mutka, se onnistuu vielä nyt sitten kaasu pohjaan vaan Viltsu. Ja katsoa pystyykö Viltsukin kuvittelemaan tuota normaalin kärkeaikaa. Viltsu, hän osuu tuossa seinään ja parannus tulee, mutta ei riitä. Ei riitä. Peikko on tuossa. Ja se kasvaa Peikko. 2,5 Peikollakin tuossa parannusta ykkössektorin kohdalla. Kyllä mielenkiintoinen aika tässä kyllä saada, jos tätä lähtee, jos Peikkokin tuonne lähelle nyt rysätä vähän menee. Ja siinä Inva tulee Peikolle valitettavasti. Otetaan tänään Ruotsin vahvistuskuviin 49,535. Eli Ruotsin vahvistus nyt kuvista samalla kun Pena nosti itseään 9. sama ja Mane myöskin 8. Eli Pena ei mikään hyvä käydä, mutta kyllä se oman Penalla on vähän vauhtia sitten piilossa ja vielä yritetään Toni kaasu pohjaa nyt Ruotsi. Hana, Jaak, Hetter, NR, Toni ja Toni vettää siellä 7. Toni siellä 7. Mitäs tällä seuraava? Santero 49,772 jäi, mutta ei ole ihan ok. Kierros, no se ei muuten larppa. No pitää katsoa Santeroika. Santero tulee sieltä 1.14. 1.9. Siellä 8. Ja larppa keskeyttä kierroksen, se on invalided lap time tullut. Huhtari 7000 saa mutta ei ota Antsa sitten. Antsa viimeinen mutka. Ei muuten kova kierros, ei tule Antsa. Tulee täältä linjan yli sijalle 11. Oltsu 49,962. Se on aika sama vauhti mitä Antsa tuli äsken. Voi olla tulee johonkin tuohon sijalle 8. Tuon Santeron kohdalle voi Oltsulla riittää, mutta siinä on kyllä aika iso ero kyllä tuossa 3. ja 4. välillä. Samoin myöskin 7 ja 9 välillä, eli 30 melkein on se. Oltsu tulee täältä linjan yli ja sijalle 9. Huhtari tulee täällä. Viimeinen uutta se on onnistujan ok. Huhtari nyt sitten tulee. Huhtari sieltä tulee. Ja 4. 14.223. Ohittaa sieltä sitten Peikon. Herra on täällä tuossa myöskin. Santero ei ole ketään nopealla, paitsi on siellä sitten se Herra 50. No ei 50 herraa on tullut tuossa ekassa sektorista takkiin. Eli parannus löytyy Luppa Korva. Eli Luppisa nostettiin nyt sen vakikuljettajaksi. Nostettiin vakikuljettajaksi sitten. Luppis, voin tässä vielä tarkistata. Millä se sitten nostettiin. Tosiaan tänään tosiaan Luppis. Siinä tulee sitten virheen keskeltä kerrottu. Luppis on otettu Mercedekselle. Ja tänään tosiaan reservänä meillä on NLR Toni, joka ajaa pisteitä Alfa Romeolle. Pena Ferrarilla ajaa heille pisteitä Levi McLaren ja Teväsen Williams, mutta tietenkään näillä ketään hän ei aja näillä autoilla, mutta noille sitten kerää pisteitä, jos saa pisteitä, tai siis kun saa pisteitä. Siellä on Pena odotetaan top 10 tämän päivän kilpailussa. Ja kyllä, jos tässä saisi jotain ennakkosuosikia tuohonkin itse kilpailun heittää, niin totta kai top 5 tällä hetkellä, top 5 voi olla. Varsinkin tällä hetkellä top 3, niin äärimmäisen kova, mutta ei vielä Huhtarilla ja Peikollakin siinä jotain vauhtia löydy, että voidaan haastaa. Eli top 5 voi voittaa, että Penakin voi olla yksi voitto kandidaatti tänään. Ja samoin Santero ja Toni. Eikä tietenkään Oltsu, no melkein koko Gridi ja Antsa tietenkin täällä. Joo, mä alan koko Gridi tästä sama itse. Se nyt ihan. Mutta jos tänään ketä ottaa paalun, niin kyllä mä siihen sanon, että Larppa ottaa paalun, mutta kilpailun voittaa sitten Larppa 2 sitten on Viltsu ja kolmas on Pena on 3. Eli Pena yllättää sitten kilpailussa ja hankkii sitten Ferrarille podiumin. Ykkösmutka menee vähän lähdillä Penalla piirtämään ja kyllä sen saattaa pikkasen olla aikaakin hukkaa Penalla, mutta katsotaan mitä kello tykkää nyt tuo mutka menee vähän heikommin, mutta katsotaan mitä kello. Ja kyllä siellä parannusta on tulossa kuitenkin Penalta, vaikka tuo ykkössektori ei mennyt ihan ehkä strömsössä, mutta kuitenkin aika on lähdössä. Eli tuo parannus nostaa ihan siellä 12 ja yhden siellä ylemmäs Antsa. Top 10 pitäisi varata melkein 60.
Tämä mutka tulee vähän valuu pitkäksi Penalla, mutta ihan ok, tulee silti kasvaa mitä kello sitten tykkää Penan kierroksesta ja 49, 7, 94, se on ihan ok vauhtia. Tuon Tonin Santeron siellä 7 voisi Penalla kyllä tämäkin riittää. Ihan hyvää vauhtia Pena tuossa. T-Väisänen nostaa itse siellä 15, 1, 16, 0, 0, 5. Pena valuu pitkäksi, pikkasen valuu, mutta Invaahan tuosta ei tule. Mitä tuossa on muuten Invaa? Se on muuten jännä. Pena tulee täältä maalin yli ja ottaa siellä 7, ei 9 anteeksi haltuun. Ei. Siinä on 5000 Penan ja Santeron välinen ero ja... Pena on menossa. Puhuttaa siitä sitten. Oliko se Ruotsi vai ketä se oli? Pena on menossa siitä. Se on Leevi. Ei kun ei ollut Leevikään. Antsi Koski. Pena. Seinässä. Ja yli Pena. Mieti mitä teet. Pena nyt ei kannata oikeesti tämmösiä tehdä. Niin. Onneksi tää oli vaan aika. Onneksi tää oli aika jostain jos sitä mua tehdä, niin siitä ei päälle mitään. Ehkä Pena silti tuollais voitais jättää sitten jatkossa pois. Viltsu 4000 on tulossa parannusta ensimmäisen sektorin jälkeen, eli hyvää vauhtia tullaan siellä. Ja Viltsu tulee mutta hyvä vauhtia, siellä on 1,5 kymmenystä lähdössä Penalta. Ei kun ei Penalta vaan Viltsusta pois. Voi sieltä tuli muuten Inva. Lari Tulkki muuten kympä tuossa parasta. Normaali siellä kuitenkin Larppaa ennen. Normaali mutta viime kilpailun voittaja, elikkä ottako Norma Tryback voiton? Ei ole paras tulossa. Ja Viltsus keskeyttää pitille, sitten hyvä, että Viltsu Pena voittaa mallia. Larppa tulossa 50 tuossa parasta, se ei olisi tällä hetkellä vähän häntä kärkeen nousemassa, nyt tää olisi tuo. Siinä on joku vähän sekoittamassa pakkaa. Huhtari tulee parannusta, 90 tuossa, Peikko tulee parannusta. Huhtari pyörähtää, voi, Huhtari. Sieltä Larppa saattaa saada ehkä pientä imuapua sieltä herralta. Tuohon. Suoralle ja Lari Tulkki ottaa Larppa ottaa Invan. Pistä keikkaa. Ja Santero tuossa melkein 40. Parannusta on Santerolta tulossa. Viimeinen mutka Santero. Nyt kaasua vai BRC? Hanaa Santero. Santero sijaavi 7. Ja 7 Santerolle. Peikko on tuossa sitä 10 parannusta, mutta se ei kyllä kärkeä, se ei riitä Peikolla mitenkään. Tuohon 4. ruutu, sillä voi olla pieni mahdollisuus Peikolla, jos tämä viikastuksella saadaan onnistumaan. Peikko tulee täältä näin, ja siellä 4. Kyllä, siellä 4. 14.155. Saanko Toni tulee täältä, ja siellä 6. Hyvä kerros Tonilta. Siellä Mane, siellä 10. Ja no. Eli Just Normal lähtee Imolan GPC:n paalupaikalta. Normaal suvereeni paalu. Dominointia. Isolla D:llä. Iso D. Danny Lipsanen. Danny lipsahti. Anteeksi. Onko tuo oli vähän kriipiä. Mutta joo.
Onko meillä full vetkeli? No, eihän täällä 100. Hei. Mitä vittu? Hei. Meitä huijattiin. Meitä täällä 100. Ei ihan oikeesti. Hei. Ei täällä oo pilviä. Hei. Come on. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti, ei come on. Joo hauskaa. Ihan oikeesti. Come on. Come on. Come on. Lopussa mulle sanottiin koko kisaa, hei. No, kisa perustusta riimi sulkeutuu, heippa. Ei vaiska. Laitan tänne chattiin, että pojille, että hanaa vaan kumppanit. Go go. Espoo. Yes, of course. Nyt voisi joku kuitenkin paino. Hei. No niin, siitä lähdetään sitten valot syttyvät kunnes ne sammuvat. Ja siitä paistaa liikkeelle. Imolan GP on alkanut kaudella 7. Norma ottaa ihan kelpo startin. Ja sieltä tullaan. Viltsu pääsi siellä Larpeu ero Viltsu, katsokaa mikä Viltsu tulee sieltä, herra jumala. Siellä on jo siellä on Peikko jälleen kerran Peikko ympäri. Peikko jälleen kerran ympäri ja Peikon tämä huono jatkumo näissä viime kilpailussa saa kyllä jatkoa ainakin ensimmäiseen mutkaan. Ja Peikko tippuu koko joukon perälle, mutta Normal pitää kärkisijan. Siellä on Leevi, on hyvä start, niin 5 sijaa ylöspäin, samoin Ansa ja myös Pena. Ja Peikko sitten 12 sijaa alaspäin. Ja siellä, mutta kaikki lähtevät Hardeilla, paitsi Leevi Meriumella ja Oltsu ja Luppis myös Meriumella, mutta kaikki muut lähtevät Hardeilla tähän kilpailuun. Eli nyt saa sitten kyllä nähdä mitä tämä kilpailu tuo tullessaan. Siinä nyt siellä Oltsu ohitti Sampan ja nousee siellä 12. Oltsu menee vähän siihen ja Sampa yrittää päästä kuittaamaan Oltsu ja Sampa lähtee sitten rinnalle. Lähtee rinnalle tähän suoralle ja hyvä vauhti on Erstin voimin tuossa Sampan autossa. Lentää kuin leppä keihässä ja Sampa nousee Oltsun edelleen ja nousee sieltä takaisin 12. Mutta Luppis on myöskin täällä tulossa kuin JP kuin jänis konsanaan. Santero tekee pienen virheen ja sitten Herra tekee pienen virheen ja Santero pääsee iskemään vastaan. Santero vastaan Herra ja hyvä kisaamista Santero kuittaa samalla oven avauksella. Samalla tilanteessa vaan myöskin oven Penalle kuitata Herra ja Penahan kuittaa on siellä 7. Siellä on Santero ja Toni välillä nyt 1,4 sekuntia tullut, eikä siinä kun Santero ja Herra pääsevät, niin siinä Santero ja Toni välillä tuli ero, mutta katsotaan saako Santero ajettua vielä Tonin kiinni, ettei nyt vaan se tiedestä tippuu, koska sitten top 5 on kyllä karannut. Toni vaan korjaa. Huhtarekin meinaa tippua tällä hetkellä tuossa Larma kyydissä, mutta kyllä pysyy siinä. Ja Ansa ohittaa ja sitten Manen, nyt se meni kuvien ulkopuolelta ohi.
Pena vaihannut tuota leveämpää linjaa, mutta se ei haittaa meitä onneksi. Saa nähdä. Larppa tulee aika lähellä siinä Viltsua. Elikkä top 3 vähän meidän on nyt karata siinä Huhtarin 90... Nyt se on sitten yli sekunnin ero Huhtarin ja Larpan välillä. Elikkä top 3 karkaa tällä hetkellä vähän Huhtarilta. Samalla kun Pena ohittaa sit Santeron. Ja Pena menee sinne hiekalle. Ja se muuten kärkissä tapahtuu. Normal vastaan ero Viltsufin. Hyvää kamerakulmaa saadaan sieltä ja Viltsu nousee kilpailun kärkeen. Viltsu nousee sen kärkeen Normal siellä 2. Ja Pena ja... Nyt siellä joku on ympäri. Siellä on Luppakorva. Ja Samppa. Luppi Samppa yhteen ja nyt saa vasta Peikolle mahdollisen iskeä näiden kaverien kimppuun. Ja hyökätä heihin sitten. Mutta kyllä ero Viltsufin nousee tämän osakilpailun kärkeen ohi Just Normali, mutta nyt Normal kun saa sitten tuo DRC. Varmasti yrittää sitten kuitata saman tien Viltsun. Siellä Pena ei paljon tuhlaille, kyllä se on ihan varma. Penalla Erssä mikä nyt jo lopussa. No, tääkin oli enemmän. Normal tulee lähelle Viltsua ja tulee sisäpuolelle ja nousee Viltsun ohi. Ja Normal nousee kilpailun kärkeen uudestaan. Ja Santero vastaa Pena ja Santerohan ohittaa siellä Penan. Peikko vastaa Samppa ja Peikko ohittaa myöskin Sampan. Antsa vastaan Herra, sijasta 8 Antsa antaa hyvin sinne sitten tilaa ja samoin Herra antaa. Nyt Herra tekee pienen virheen ja saa vaan Antsalle mahdollisuuden haastaa Herraa tähän seuraavan mutkan. Antsa kuitenkin pelaa tämän järkevästi ja pysyy tuossa takana. Ja nyt sitten tässä saa aivan kaikki imut, eli tässä voi antaa pientä painetta, mutta veikkaan tuon DRS suoralla ja yritetään siihen nyt Antsan kohdalla vaan odottaa. Kun Herra ei näytä tällä hetkellä saavan, eikä... Ja kyllä ei näytä tällä hetkellä Herra saavan siipeä. Antsa kyllä olisi tosi paljon enemmän vahtia kuin Herra tällä hetkellä. Joka mutka se oli tekisi ihan mieleen mennä, ei kyllä sitä kannata tehdä, koska muuten Herra karkaa. Ja siellä on Peikko. Peikko on jälleen kerran ympäri, eikä nyt ei Peikolla tämä Imolan GP kyllä lähde mitenkään vahvasti käyntiin. Viltsu on taas todella lähellä Normaalia ja haluaa varmasti ottaa tuon sijan 1 takaisin Normaalilta ja nousta kisän kärkeen. Ja kyllä edes lähti tulille. Viltsu on 40 eroa, kyllä pitäisi tulla Viltsu nyt ohi. Ei käytä ERC ja DRS voi olla sisäpuolelle. Ja meillä on uusi kilpailun kärki. Viltsu nousee Just Normal samalla kun Antsa siellä ohitti Herran. Ja siellä Peikko ottaa penaltit ja Olsu nousee Leevin ohi. Ja Peikko tulee varikolle. Onko siellä renkaiden vaihto vai motiretirekin? Eiku, kyllä siellä siiven vaihto on Peikolla, että siellä on pääsylevy on valitettavasti Peikolla mennyt irti ja näin. Peikko tuo hakemaan uutta. Oliko siellä niin, että Toni oli päässyt hetkeksi jo Huhtarin edelle, mutta Huhtari tuli nyt takaisin ohi ja... No taisi kyllä niin olla. En ole ihan varma. Ja Leevi ottaa myöskin 3 sekunnin aikasako. Ja myöskin Pena. Eli Pena Leeville ja Peikolla on taas 3 sekunnin aikasako. Kyllä jos Peikko tuossa pari kertaa pyörähtää, niin voi olla, niin laitetaan jo kierroksella sitten jäämään pojille, koska nyt ei saa kyllä Peikko enää niin paljon pyörähdellä. Että se voi olla pientä. Kierroksella jäädään. Tosiaan turvautoja voi hyvin tulla vielä tässä kilpailuun. Vielä aika lailla 27 kierrosta jäljellä matkaa ruutulipulle, eikä mitä vaan voi kyllä tapahtua. Vielä ei kyllä kannata luovuttaa missään nimessä. Normal ei kata Erssiä. Dersinä voi siellä samoin kuin Toni ohittaa Huhtarin sitä kuvien ulkopuolelta. Ja siellä Normal jälleen sitä puolelle ja ohittaa Viltsun. Mutta tosiaan Toni nousee Huhtarin edelle sieltä 4 ja lähtisi jahtamaan Larppaa sieltä 3. Toni on kyllä fiksu myöskin tuota Erssiä. Larppahan tässä myöskin ajaa fiksus ja samalla kun Mane nousee siellä 9 ohittaa Herran. Tosiaan Larppa fiksutussa Erssiä pysyy vaan tuossa perässä ja siellä on 80% Erssiä, eikä Larppa ajaa kyllä fiksu tuossa 3. sijalla tällä hetkellä. Larppa ja Viltsu saa tasapisteessä tällä hetkellä mestaruustaistelussa. Tasapisteessä ovat Larppa ja Viltsu. Ja Normal hakee throwback voittoa, eikä
toista peräkkäistä voittoa hakee normaal. Tätä kaudella nyt tekee normaal, että Virta avaa Viltsulle mahdollisuuden, mutta Viltsu ei halua tulla ohi kuitenkaan vielä. Larppaa ihan kyllä tosi lähellä. Viltsu samalla kun Toni tulee siellä aivan perässä kiinni myöskin Larppaa. Nyt vaan, että nyt nähdään sitten. Nyt, olisiko sieltä kenties Larppakin jopa tulossa nyt sitten normaal. Ei kyllä taida Larpalla riittää kyllä suoran pitus. Ja voi olla, että Viltsullakaan ei riitä. Nyt kyllä Larppakin lähtee vähän tykittelemään siellä. Viltsulla menee kyllä aika tiukalle, pääseekö tuossa normaalisti kyllä ohi. Normaal käyttää Erssiä. Viltsu tulee sisäpuolelle ja Viltsu nousee jälleen kilpailun kärkeen. Nyt siellä normaali Viltsu vaihtelut koko ajan sijaa kierrokselta. Ja kyllä siellä 50 päässä pitäisi. No 60 siis sanoo ainakin joku. Pitäisi todennäköisesti nyt varmaan olla, että ohitus olisi mahdollinen tehdä tuossa. Tai voi olla, että 70 päässä ei ole löytää liikaksi käynyt, mutta tällä sillä näytöllä, että 60 sisällä pitäisi olla, että ohi pääsee. Mutta joo, Viltsu kärsii sitten Huhtari meinaa vähän tippua tuolta kyydistä. 36 sekuntaa Peikkolla eroa Luppikille. Siinä on kyllä Peikolla vähän tekemistä, jos turva-autoa ei tule, niin voi olla, että tulee pitkä kilpailu Peikolla ajalla tulla yksin. Kyllä tosi. Nyt Viltsu yrittää kyllä päästä hetkellä vähän normaalia karkuun ja saa tuota eroa tehtyä vähän ja Peikko se ottaa sieltä nopeamman kierroksen 17.041. Eli Peikko ottaa nopeamman kierroksen itselleen, mutta voi olla tuo nopean kierros ei ole kyllä pysyvä, että voi olla, että kun Viltsu, Normaal, Larppa, Toni, Huhtari tulevat pitilleen, niin voi olla, että he napsivat tuon pois. Nyt katsotaan, että Just Normal pääseekö nyt sitten Normaal kuittaamaan sitten Viltsun uudestaan. Nyt Normaal ei kyllä ehkä kaikkea sitä Larpalla 81 takana. Normaal tulee ulkopuolelta, lähtee sitten Normaal haastamaan ja Normaal nousee kilpailun kärkeen ohi Viltsun. Viltsu eikä jälleen pojat vaihtavat siinä sijoja oikein nätisti. Vaihtelevat pojat siinä noita sijoja. Iltaa myöskin Castlerolle streamin puolelle. Tuli vähän myöhäistä. Moikka. Tuli vähän kuitenkin. Viltsu ja Normaal täällä joka kierroksella vaihtelevat tuolta kärkisiä, että kumpikaan ei päästä karkuun. Täällä on vaikea lähteä tälläkin radalla. On vaikea lähteä. Tässä pelissä tuo immuapu on niin suuri apu, niin täällä on todella vaikea lähteä karkuun. Oltsot otti 3 sekunnin aikasakon ratarajojen ylittämisestä. Mutta joo, todella vaikea on tälläkin radalla päästä karkuun. Ja kun tuo DR-suora on niin pitkä, niin siinä voi olla helposti aika kaukanakin, että olisi mahdollinen. Samppa myös 3 sekunnin aikasakko. Ja Viltsu tulee jälleen normaalisesti sisäpuolelle ja Viltsu nousee jälleen kerran siellä 1. Siellä, anteeksi, unohdin muuten täysin, että siellä on Aston Martinilla kaksoisjohto tällä hetkellä. Eli Viltsu ja Normaal tallikavereita, eli Aston Martinit siellä 1 ja 2 tällä hetkellä, eli siellä pelataan todennäköisesti sitä tiimipeliä. Samalla kun Huhtari on tippunut tuossa järjestää, ja Larppa ottaa 3 sekunnin sakon. Ja kyllä voi Aston Martinin pilttuunsa vähän hymyilyttää nyt, kun Larppa otti 3 sekunnin aikasakon, eli se voi helpottaa tuota Aston Martin kaksikon menoa huomattavasti. Larppa tosiaan Red Bull-kuljettaja, ja Toni tänään reservaa Alfa Romeota. Huhtarikin myöskin Red Bull kaksikko. Täällähän Viltsulle ja Normaali meinasi tulla kaksoisvoitto Britanniassa, mutta Aften ja Normaali välillä tuli pientä osuma suoraan ja molemmat sitten keskeyttyivät, eikä näin jäi sitten kaksoisvoitto haaveeksi, mutta tänään on kyllä Aston Martin pilttussa päätetty, että nyt yritetään sitten uudestaan todenteloista kaksoisvoittoa ottaa Aston Martinille, kun viime viikolla se jäi saavuttamatta, eli tänään Aston Martin aikovat ainakin omasta mielestä ottaa sen kaksoisvoiton. Ja hyvin fiksusti pelaavatkin tuossa, että vaihtavat noita sijoja ja näin pelaavat järkevästi kyllä. Ja Normaal tulee sisäpuolelle ja Normaal nousee jälleen kilpailun kärkeen. Samoin kuin se Pena voittaa Santero ja Pena nousee siellä 6. Ettei Väisänen otti Leevi nousee 12. Top 4 kyllä pääsee karkuun. Huhtari on tippunut tuossa Huhtari on tippunut tuossa top 4 kyydissä, eikä ero Tonin Huhtaria tällä hetkellä 2,5 sekuntia. En tiedä, alkaa
Huhtarin renkaat se kulma vähän enemmän. Ja samalla kun Herra ottaa 30 sakon, mutta Huhtari on kyllä todella tippunut tosta kyydestä. Ja sitä ei kyllä ota takaisinkaan, kun muut saavat tässä edessä siihen tuo DRS. Että ei saa kyllä. Peikko on nyt ainakin itse kerras pinnas. Ja sit tuli Pitille, kun rikkoma siiviä. Eka mutkaan en oo ihan varma, mitä Peikosta tapahtui. Joko spinnasit, että tuli jonkun osumat. Voi, että siitä kuullaan sitten kilpailun jälkeen. Mitä Peikolle tapahtunut toisesta kohtaa ainakin. Oma virhe ja siitä hyvästä sitten. Siipirik ja Pitille vaihtamaan siipeä. Nyt on sitten 25 sekuntia luppa korvaan eroa. Vaan kun jälleen Aston Martin kaksikko vaihtaa paikkoja ja Viltu nousee jälleen kerran. Kun kierrosta 11 mennään kilpailussa siellä 1. Leevi ottaa jälleen pelautteja samaa kuin Santaro ohittaa Fenan. Ja Mane ohitti Ansan. T. Väisänen jatkaa nousuaan ja ohittaa nyt sitten Oltsun Luppisalle. Samppa myöskin taisi käydä Luppis ohittaa Sampainen. NLR Toni, Ruotsin vahvistus. Ajaa kyllä hyvin. Siinä on kyllä paljon näitä pelitunteja tässä tullut alle kun Ruotsin muut ja samalla kun Huhtarata 30 aikaisemmin. Niin tosiaan Ruotsin muut on semmonen. Onko siitä nyt näin? Oliko siitä nyt kuukaus vai? Kuukaus sitten taisi Toni muuttaa Ruotsiin ja Rigit ja muut jäivät sitten Suomen puolelle, eikä ajatun tehdä Tonella ei kauheasti ole ehkä, mutta siinä se ajaa kyllä hyvin tällä hetkellä siihen nähden. Normal jälleen Viltun lähelle ja Normal nousee jälleen kerran kilpailun kärkeen ohittaa Viltun. Eli Aston Martinit vaihtavat jälleen kerran paikkoja. Nyt Toni se tekee, mutta Viltsu vilheää samalla kun siitä yrittää se Larppa hyödyntää. Viltsu tekee ison virheen, mutta ei pääse kuitenkaan Larppa hyödyntämään. Mutta Normal karkaa nyt 70 päähän, mutta eikä siellä Aston Martin pelata kuitenkin timpelle. Viltsu saa siivet. Toni ihan meinaa sen tippua. Siellä sitten Antsa ja Mane käyvät kovaa kamppailua sieltä 8. Ja Mane ottaa tuon sijan 8 itselleen haltuun. Oltsu ohittaa myöskin T. Väisäsen ja nousi 11. Eikä tuo ensimmäinen, Oltsu on tällä hetkellä ensimmäinen kuljettaja, joka ei pisteitä saisi, mutta Oltsu on näyttää olevan tuo penalti. Eikä T. Väisänen olisi kuitenkin ottanut Oltsun päänä 7,5 sekuntia Herra ja Oltsu välinen ero, eikä siinä on kyllä sitä tekemistä T. Väisellä, jos aikoo niitä pisteitä vielä itselleenkin napsia. Aika ilkeä nimitys on Nappulaliiga. Nappulaliiga oli semmonen, mitä pelattiin ainakin Raumalla. Mä tiedän, pelataanko mitään muita. Nappulaliiga pelattiin tää Rauma semmonen, jossa pelattiin niin kun kaikki ketä harrasti jotain nyt 8-vuotiaani. Samaan kuin Viltsu nousi jälleenkin se kärkän. Nappulaliiga oli semmonen tää Raumalla, että jaettiin johonkin 6 joukkueeseen ja sit pelattiin sit pelat. Ja Peikko ottaa jälleen mulle penalttia. Samalla kun siellä jotain keltaista lippu pyörii. Siellä on Samppa ympäri ja Peikkoda Oltsu on ympäri. Mut Nappulaliiga tosiaan se oli semmonen, että kuuluuks mä ääni ihan by the way? Kuuluuks mä ääni ihan by the way? Onko mun mikki kuto? Sanokaa kuuluuko. Oikeesti. Okei, eikä kuulu. Kiitti vinkillä. Mutta Nappulaliiga on tosiaan semmonen, että sitä pelattiin 8 vuotta nää Raumalle. Jaettiin 6 joukkoa ja pelattiin muita vastaan. Jalkapallopasua. Samaa ikäluokkaa vastaan. Se ei tää mikään Nappulaliigaa, hei kamaa. Tää Nappulaliigaa. Mulla oli paha mieli tossa oikeesti. Airi on nuorten nouseva lahja liiga. Täällä saa rahapalkintojakin kyllä. Eli joku onnekas, joka voittaa tämän
Tämän kisan jälkeen vielä 4 osakilpailijaa jo 4 osakilpailijaa jäljillä. Eli sitten päästäkään tämän rahapalkintoa top 3. Ykkönen 50 euron lahjakortti, kakkonen sitten 20 euron lahjakortti ja 30 euron lahjakortti, eikä sillä voi vaikka ostaa Fifassa FIFA pointsia, eli voi yrittää paikata Ronaldoa. Eli maailman kuvatemman pelaaja. Sama kuin se Old suorittaa Luppiksen kuvien ulkopuolelta. Chatti, sanokaa mun muuten vastaus, kumpi on parempi, Ronaldo vai Messi? Tässä on nyt vähän vaan, siis kaikki jotka sanoo nyt Messi. Mä Luppis pyörä. Kaikki jotka sanoo Messi. Niin. Ne ei mä ole vaihtoehto. Kaikki jotka sanoo nyt Messi. Saa bännit. Meidän Twitchiin. Okei, no, näin kun niinku ei antaa. Max Verstappen. Nyt sä saat ainakin peremmin. Vilts voitti jälleen kerran normaalia. Se jälleen kisakertaa samalla kun Pena nousi kurineksi Pepsi. Nyt Pepsi, me ei puhuttu juomista. Me puhuttiin jalkapallopelaajista, ei juomista. Tosiaan niinku Pessihan on niinku Pessi, elikkä pilkkumestari, Penaldo. Hauska. Maailman parasta pelataan äsken kuin Jude Bellingham. Jos joku seuraava jalkapalloinen tietää, niin ei, Jammu Silja. Jampo sopi semmonen trollitaan ja teiltä seuraava pitäis olla joku trolli, mutta ei. Verstappen has not better than Hamilton. Bottas on molempia parempi. Ja näin niinku vaikuttaa. Missä S? No. Tuu sä tän loppuun ja ai. Olks muuten tuli äsken varikolla eikä Peikko nousi siellä sitten yhden sijan. Peikon kyllä renkaat on mennyt loppuun. Samalla kun Normal ohittaa jälleen kerran Viltsun ja nousee sijalle 1. Tää on kyllä semmonen tää kisa. Ykkönen ja kakkonen, niin Aston Martinin vaihtavat koko ajan sijoja täällä. Sitten Santoro ja Pena vaihtavat myöskin sijaa. Koko ajan. Muuta ei kyllä mitään muuta niin paljon tapahdu tässä kisassa, kun ykkösiä vaihtelee tallikaverosta vielä koko ajan. Vinkula, sä voit tää loppuun kenen auto sä haluat pyörähti. Mä en tiedä tarkkaan mitä se kävi. Samalla kun Luppis tulee pitille, elikkä siellä Peikko nousee jälleen yhdessä. Mä antaisin vastatkin sieltä äsken. Peikko mä en tiedä, siis eka se pyörähti. Pyörähti ekas, mutta mä en tiedä osuuko se kukaan, en ihan sitä huomannut Ja sit sen jälkeen se spinnas täsämutkas, mihin Samppa tulee. Se spinnas täsämutkassa. Ja sitten siipi rikki ja siipirikki ja loppuhistoria. Tuo ja S, että sä voit tulla Mailanderiksi meillä. Samalla kun Viltsu nousee jälleen kerran kilpaus siellä 1. Kyllä on puhe. Tai samalla kun Pena siellä 6. Pena on hyvin ääressä kyllä säästelty, että ei koska... Ei kun niin on, sori poja. Mähän unohdin kokonaan, että täällähän alkaa satamaan vielä lopussa. Hei. On sen takia kaikki lähti haareen. Selostaja nukahti. Tuli pieni oika tuli meitä. Minä on niin väsynyt, minä tuli just fysiikkatreeneistä, niin minä on ihan väsynyt. Larpallohan mä kyvyät 100% melkein edessä. Herra jumala. No nyt se on 100% edessä. Tää on niin helppoa. Tuo larppaajaminen näyttää kun niin helpolta ajaminen. Niinku ajelee tähän kavereiden perässä ja saa. Normaali meidän sitten lähtee kirjoittamaan. Ja lähtee kirjoittamaan meidän pyörähtää.
Mutta se on kun näyttääkö tuo larpa menee niin saakeli helposti. Ajat saa perässä. Saa terveistä tyttua sen normaal lähelle ja... Normaal jälleen kilpailun kärkeen siellä 1. Huomenna 100. Raumalla on huomenna poukutaista. Eevi 3 aikas. Mutta joo, ja Antero. Jälleen siellä kuuluu. Laitetaan tänne jotain. Hei Antsa Mane. Antsa Mane. Antsa tulee lähelle. Hiipi. Ja ei. Come on. Mutta joo. Raumalla on kyllä huomenna poukutaista. Taitaa olla 22 asti lämmin Raumalla huomenna. Tänään oli 22 lämmin. Kesä tulee. Huomatta kesää kohti mennään, vaikka se olisi vielä joulukin välissä. Ahas -22. Onko sä nyt sekoittanut minkulla paikat Lahti ja Siberia? Onko Siberiassa kyllä enemmän kuin 22? Nyt en mä sen tiedä. Paljon Siberiassa on pakkasta? Kertokaa mulle joku. Mä en oo näihin Siberia-asioihin perehtynyt niin hyvin. Ja tilanne on, että semmonen homma. Meillä vaihtuu jälleen kilpailun kärki ja Eero Viltsuvin nousee takaisin kilpailun kärkeen, kun kierrosta 19 mennään. Se on nyt tässä niinku 4. kierrokselta asti, niin Viltsu ja Norma vaihdunut koko ajan eka mukaan tulee sijoja. Se on tallikaverit hyvin pelattu tää Larppa. Kyllä voisi alkaa pikkuja tätä RSC tykittämättä. En tiedä, jos Larppa sateella se aika. Sala muuten Mäkkonen. Eikö niin jotain bukaa varava? No kamaa. En mä usko, että kaikki pitää pitilleen. Kun tässähän kaikki jotka ei tiedä, tuossa on tommonen, että näet tuon sinisen napin, missä on toi jakoaimen kuva. Sehän oikeesti niinku, sehän tänä voimaan, kyllä kaikki voimaan tietää, mutta sehän tarkoittaa sitä, että niillä jengi tulee, että on painoissa nappeet tuoda piti. Mä en usko, että kaikkia painoissa tulee kyllä. Se on perheen, kun tuo vähän bukaus koko ajan. Se on härsyttävää niin on. Voisiko alkaa sataa vaan? Me voitais semmonen... Me voitais ottaa semmonen kevyt full wet sääjä, 10 turva-autoja, 3 kuskia maaliin. Nyt on normaala 8% RC ja nyt tulee normaal lähelle. Ja kyllä tätä Aston Martinin. Ja normaal rinnalle ja Viltsu hyvin antaa väistäjä. Näin, normaal jälleen kilpailun kärkeen ohi. Ohi Eero Viltsu ja Toni meinaa nyt tippua tuosta DRSistä koko ajan. 11% Toni DRSiä jäljellä. Kyllä pian alkaa saada vamma saadettua tulemaan. Ja Antsa nousi vielä 8 ohi Manen. Anteeksi. Selostaja vetti väärin. Katsotaanpas tässä välissä niin paljon mitä lätkänä niitä. Mikkelin Jukuri vastaan Ässä. Jatko-aika menossa. Oho. Jokerit tehnyt maali. Jokerit tasoin. Jes. Mitäs jalkapallossa? Liverpool 1-0 häviö. Noniin. Mitäs Hoiko? Hoiko johtaa 1-0. Herra jumala. Hoiko goal. Pudotuspeleihin. Ja penalttia. Tuo tää rimmas aika hyvin. Penalttia. Onko niin väsynyt meininki? Mun on pakko saada ensin joku kaveri. Tää on ihan oikeesti pakko saada mulle joku kaveri. Hei, come on. Nää streamit kuolee ihan kasaan. Mulla on kaveri. Nyt lähtee muuten Larppakin tykittämään. Tuleeko tupla-ohitus? Lari tulkki! Nyt on Aston Martinit pulassa! Larppa vastaan! Larppa tulee ja normaalisti Aston Martin, normaali asua Viltsu perään. Elikkä Viltsu ja Viltsu ja Larppa tasapisteissä mestaruussarjassa. Ja nyt sitten sinne menee Aston Martinien 2 johtoa, mutta pitää muistaa, että Larpalla tuo penaltti on eikä käytännössä tällä hetkellä vieläkin 2 on juuri kun sanoin, siellä tuli kuuluu jinksaus. Ja näin normaalikin ottaa penaltti, eikä nyt se 2 voitto ei ole tulossa enää, koska myöskin Toni oli sieltä myöskin normaali ohi tuossa. Ja nyt pitäisi ihan ajamalla ohittaa sen Larppa. Larppa hoittaja. Nyt on sitten... Nyt ei sitten Viltsu aina niin hyvin apua, kun tallikaveri tippui tuolla siellä 3. Normaalihan Paul paikalta starttasi kilpailuun. On sitten varmasti Viltsu tiedustaa sen, että Lari tulkki on tuolla takana ja siellä on muuten auto. Ympäri se on Leevi.
Leevin ympäri ja sieltä se Peikko tulee sitten ohi. Tai Leevi, katso onko siellä... Ei ainakaan näytä olemaan mitään siiven rikkoutumisia. Hei kamaan, vois olla alkaa satamaan. Nää loppu ne renkaakin kesken. Ja Leevi seinässä ja turva auto. Elikö se kävis montiin tiedä? Okei, no ei se kyllä ole vaikea. Tää muuten sataa ihan näyttää laari. Tää turvautuu just näytteitä. Noniin. Kuinka Jinxaus tuli jälleen? Noniin. Ja nyt alkoi sata. Noniin. Ja monen kesken. Eikö se seinä? Komea paikka. Tää oli kyllä komea vaikeutettu auto. Herra viton. Oli komea paikkaa vedetty toi auto. Tää tuli kyllä Peikolla aika hyvää kohtaa tää turva-auto. Ja top 4 aika huono kohta. Oliko kiva kun se on 4, kun tietää kaveri, se on muuten Huhtarihan on se kärki tätä. Herra jestas. Viltsu taitaa kyllä menettää kärkipaikan. Taitaa Viltsu tippua ton... Taitaa tohon... Taitaa tippua tohon, jos kaikki menee, ehkä tohon niinku tohon Antsan. En tiedä kyllä pääseekö pois siihenkään enää. Kun täällä se deltaa katara on. Tohon Peikoiteen vaan. Mä en käydä kyllä siihenkään. Onko näistä pisteet? Peikko menee tuolla. Kyllä ne Peikoiteen. Ne pääsee vaan just tohon, ei kun tää on Oltsu. Ne tippuu varmaan just tohon ei ku, siis... Ne tippuu varmaan tohon... Tää herran. Eteen. Ja Leevi leptäs. Kiitos Leevi kun kävit ja tervetuloa uudelleen. Ja pojat tulee pitille. Miksi sä hidastele kun ei... Täällä ei ole se sama... Huhtarikin sen kärkeen. Santero toisena. Ja Pena kolmantena. Hyvät naiset ja herrat. Tätä ei ole ennen Airi historian oikein ollut. Tämä on jymy yllätys. Pena kolmantena. Sieltä Antsa nousee sitten 4. Taitaa pojat tuohon 5. 6. 7. 8. Kyllä varmaan harmittaa vähän Viltsua, Larppaa, Normaa ja Tonia, että nyt menetettiin top 4 sijat tuon takia. Ja kyllä sen herran eteen pojat sitten pääsevät. Onneksi onko oikein, jotka Viltsua. Kiekko Espoo. Tuli vastaan muutama Kiekko Espoo. Kiekko Espoo. Espoo. Meillä on vielä 9 kierrosta pelkkää priimaa. Eli tämä kilpailu... Eli älkää nyt karatko ruudun ääreltä. Pian jatketaan tätä Imolan GPtä oikein todenteolla ja saadaan oikein makoisa kilpailu. Tuli vastaan huutamaan Kiekko Espoo. Tässä vaiheessa voitais vähän kurjata Jukurit S-tilannetta. Mitäs siellä... Mä pistän kyllä äänet pois päältä. Mä kurkkaan pikkaan tätä C-moresta. Mikäs on tilanne, mutta mä voin tässä teidän kanssa höpöttää kyllä. Tää menee näköjään rankkareja. Noniin. Minähän voin sitten nopeasti tässä rankkaritkin katsoa. Mitä täällä messissä menee? Onko Jokeris voittanut? Jatkoaika. 2-2 myöskin täällä. Eikä Jokerit tullut 2 maalin takaa tasoihin. Näin sä muuten edes näe, jos joku laittaa chattiin. Anteeksi. Jokerit lähtee hyökkäykseen. Mutta joo. Eihän tää rata edes näytä merältä. Jos ne lättikö joku meidän sekä sofi.
Vetääkää vielä yksi, että mä oon kattonut näin rankkarista. SF-jukuuripelistä. Se Pekka Jouramakka. Laittakaa joku chatti, jotta mä kurkkaan. Koska Raps tuolla kanssa vielä. Mutta joo, laitetaan tätä. Mä en ehtinyt kattoo rakkaat. Bart. Homer Simpson. 8 kierrosta matkaa ruutulipulle. Huhtari vetää retkaa. Santero on tällä hetkellä kiinni voitossa. Täällä on kaikilla muuta penalttia paitsi Santero, Tony, Viltsu ja Luppakorva. Kaikilla muilla on penalttia. Nyt te kaikki ottakaa penalttia, niin me saadaan tässä vielä oikein jännittävä kilpailu, jos kaikki ottaa nyt penalttia. Ja Samppa otti vitos. Tämähän ei oikeastaan tätä radaa vielä. Tuossa voisi oikeesti joku Oldsworth, että sieltä semmosen pikkusen yllätyksen ois voinut hakea softit tuossa turvaa tai karku. Vaikka tuossa sataa, niin ei toi rata näytä märältä. Okei, no nyt se alkaa vähän näyttää. Siitä sitten Huhtari lähtee. Santero reagoi hyvin tähän tilanteeseen. Nyt vähän Santero kun pysyy tuossa Huhtarin takana, niin kaikki hyvin. Viltsu vastaan Ansa. Tulee sieltä kaikki ersityt tähän suoraan. Ja Viltsu ohittaa Ansan ja antaa sen vähän penalle tuuppia. Tuppa pikkusen penaa ja siellä vähän tapahtuu. Ensimmäisessä mutkissa tapahtuu. Siellä Peikko on tässä. Siellä vähän uija Samppa, uija kimppoo seinää. Älä nyt käännä siihen, herra juma. Kun siinä meinaa käydä Peikollakin huonossa. Ja nyt on kyllä semmoista romurallia tänne. Herra jestas, nyt mennään sitten. Nyt mennään sitten ihan, tullaan oikealta vasemmalta. Toivottavasti Sampalla on kaikki kunnossa. Nyt ei tää kännissä ajalla. Vähän näytti useammin niinku kännissä. Yhtäkkiä käännettiin vasemmaan, vaikka ei suoraan. Oho, huppista keikkaa. Oho, saakeli. Rata meni tuolla oikein. Ratahan meni suoraan. Huppista keikka. Nyt tää näyttää mennä rata. Kuolluttaa. No. Aika ikävä toi termi kuollut. Penalla siinä vähän lähtee irti ja Viltsu ottaa switchbackin ja haluaa tuoda siellä 3 takaisin ja taistella tuossa kilpailun voitosta. Ja Viltsu nousee siellä 3 ja ohittaa Penan. Elikkä nyt tää Viltsun Santero ohittaa, jos haluaa tämän kilpailun voittaa. Kyllä Larppa näkee kyllä valitettavasti sen, että Larpan kohdalla, että Viltsu karkaa. Ei, Pauk tasotti, rip HJK. Rip HJK. Larppa kyllä on ajaa kuin viita susi tällä hetkellä. Eikä sillä on kiire. Antsa vetää kyllä melkoisen pommi. Antsa täällä jarrut menee lukkaseen. Eikö nyt Larppa ei toivota paljon aikaa. Just Normal tulee ulkopuolelta. Haluaa auttaa tiimikaveriaan. Larppa ja Normal kuittaa Larpan tässä. Eikä auttaa tiimikaveria tuossa mestaruustaistelussa oikein. Hyvin nousi siellä 6 ohi Larpan. Ja siellä Tonihan varmaan tulee Larpan ohittaminen. Larppa tekee virheen. Toni kuittaa. Melkoisen riftingillä tulee. Ei kun Larppaa teki kuitenkin Normal, nyt meni meikäläistä, nyt tuli katko meille. Aivokatko. Ei mikä se? Aivoskatko. Ei mikä se sana on? Aivoskatkos. Ei kun mikä se? Aivokatkos. En minä tiedä, ihan nolle. Minua on väsynyt. Mä nukkumaan. Ja palvelussa. Nyt Viltsu tulee sieltä Santeron rinnalle. Ui, kun me nähdään tätä mennä osaksi. Tässä ajetaan sitten kisan voitossa Santeron ja Viltsun välillä. Samalla kun Normal ohittaa Ansan. Vetää kyllä melkoisen pommi tuon vika. Mutta saakeli. Täh? Täh? Sanoks tää peli äsken DR Xenoblade? Täh? Ja Antsa menee sen hiekolle sieltä. Auo koat! Antsa lähtee ympäri! Peri. Hei, oliko... Hei! Oliko se resetty? Hei! Käyttikö se resetty räkkiä? Näinkö mä oikein?
Hei. Chatti. Chatti, käyttikö Reset to Trackia? Nyt meni meikälle. Mä katsoin just chatti. Sen mä näin, kun se tuli vähän uudestaan. Käyttikö Antsa Reset to Trackia? Mutta joo, iltaa Antsa. Eiku. Iltaa Aua, tervetuloa katsomaan Airia. Samalla siellä mutta semmonen, mä en nyt kuvella, että Viltsu on noussut kilpailussa kakkosen ohiton Santona. Viltsu on kiinni tämän kilon voitosta. Mutta joo, kun tuo meni kyllä sekaisin koko... Juu voi, se taisi se, juu semmonen se olis. Meni meikä, katsoin vaan vähän väärin. Tuo oli kyllä mielenkiintoinen tuo. DR Sedable täällä sataa. No. Kukin tyylillään. Peikko on kyllä hyvin noussut sieltä. Tuo kyllä turvautui pääsi aika hyvin Peikon pussiin, että... Mutta hyvin on Peikko silti kyllä noussut tätä. Viltsu vastaan Huhtaryttäin, kun vain ei sattuisi Viltsulle kummallekaan mitään. Täällä on Larppa kyllä oman toivossa, että sattuu ja kaikille ruumiita. Ja Viltsu nousee kilpailun kärkeen! Viltsu nousee kilpailun kärkeen, on kiinni 20 pisteessä. Siellä Normal pyörähtää, no... Niin. Ei tuu vissi Trupak. Älä nyt pyörähdä siihen Oltsu eteen. Ja nyt tippuu normaalisti kokonaan pisteeltäkin ulos. Noniin. Noniin. Folvetti. Mikä tää mun ääni tossa? Folvetti. Folvetti. Mehän kuulostaa Marakassilta. No mikä ei Marakassilta, tää joku palosammuli. Eikä saa väliin tulla, että me joudutaan Folvetit. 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 Tärkeintä, että kansa viihtyy striimissä. Mä en ymmärrä mikä tää Folvetti-idea nyt oli. Älkää klipakko. Älkää klipakko. Normaali level. Älkää klipakko. Tää penaltti näkyy. No tähän kyllä se sekoittaa pakka. Mä en huomannut yhtään, Peikolla oli 9 sekkaa penaltti. Näin se kyllä tosta tippu sijoin yhtä, että... Näin se kyllä tossa nousekaan sit taas. Ottaako Voni? Ei Voni kyllä taas podiumille. Veti. Älkää klipakko. Älkää klipakko. Jos yksi klippaa, niin mä lupaan. Mä poistan tätä selityksiä. Jos joku ottaa klippiä, niin pitää pitää poistaa striimiä ja ottaa uudestaan. Ei, sori, mun netti katkes, anteeksi. Mä en täällä voi olla ongelma tulla sinne, mä en älä ehkä osaakaan poistaa sitä. Toni tulee kyllä kovaa tällä hetkellä. Haluaa ottaa kolmannen sijaan Huhtarilta pois. Konix! Tervetuloa Konix tänne striimin puolelle ja siellä on joku heittänyt tänne ympäri. Se on Oltsu. Oltsu siellä Siiperi ja siellä... Joku... Mitä täällä tapahtuu? Herra. Ei. Ja Viltsu Viltsu ottaa penalttia! Älä nyt hoida turva. Nyt liikkeelle sieltä. Kiitos. Älä hoida sitä tahallaan sitä turvautua. Ei ihan oikeesti. Hienoa. Discord vai. On tääkin tosiaan niinku taktiikka. Mutta joo. Viltsu ottaa penaltin ja nyt on sitten jännä Santero 2,1 sekuntia eroa Viltsun ja Santeron välillä. Ei kun 1,9, eikä nyt pitää sen Viltsun ajaa kovaa, jos haluaa tämän kilpailun voittaa. 2,1, eikä nyt teki Santeron virhe. Nyt katso, että kuka on Sadekkelin kingi. Elikkä 90 pitää Viltsu saada lisää eroa Santeroon, jos tämänkin haluaa voittaa. Santero on ottamassa tämän kilon voitto ja Toni on tällä hetkellä nousemassa podiumille. Hansa, lopeta. Anakonix. Tervetuloa Stefan ensi kaudellakin mukaan. 2,5. Nyt ajaa Viltsu kovaa. Nyt ajaa kovaa Viltsu. Nyt on lähtee Santerolta sitten karkuun. Karku. Marku. Tarku. Vimpala. 2 kierrosta matkaa ruutulipulla. Jännä taistelu kilpailuvoitosta käydään. Keltainen lippu, siellä on ansa. Onnekas noin pulvetit niin ihan järkeviä. Et tuu sekoittamaan tapakkaa tähän. Ei nyt ihan varmaan. Mennyt sinne pitiin.
Nyt se on 3 sekuntia, Viltsu on nyt kiinni voitossa. Mitä toi on nyt Kosting? Miksi meillä on Kostingi päällä? Penaa! Ja Larppa ohittaa sieltä sitten Tonin. Penaa, miksi meillä on Kostingi päällä ihan oikeesti? Jarrumerkkikin näköy se pois. Noniin, hieno. Mitäs tässä koniksi? Se osta sitä. Nyt Santero alkaa ottaa sitten Viltsua kiinni, 2.8. Kyllä tuota eroa pitää koko ajan seurata näiden kahden kuskin välillä, että kumpi sen kilpailun voiton nyt ottaa. Nyt tulee nyt jo pois, ei se on ollut sitä. Siellä Pena vastaan Peikko, molemmilla on 9 sekaa penalttia, eli aina kamppailu on 6. Pena vastaan Peikko. Mielenkiintoinen taistelu. Ruumi. Santero 2.5, Santero ottaa kiinni tällä hetkellä Viltsua. 2.8. Nyt teki Santerosta jonkun virheen. Mitä? Nyt se 3 sekuntia. Nyt teki Santero jonkun virheen ja nyt se ero kasvaa. Koko ajan nämä erot muuttuvat. 2.9. Nyt tämä voi mennä aivan. Ja nyt viimeinen kierros alkaa tuota pikaa. Viimeinen kierros lähestyy ja siellä Larppa vastaan Huhtari. Ja Larppa nousee ohi Huhtari nyt. Ja Larppa menee! Tekee virheen! Huhtari kuittaa. Larppa tekee ison virheen. Ja 3.1. Viltsu on ottamassa voittoa ratsikon nousta. Ottaa Santero kuviin. Nyt seurataan miten tässä käy. 3.0. Kyllä tämä menee 3.1 ero. Se pysyy. Se on 3.1-2.8 sekunnin paikkeilla tuo ero. 3.2. Nyt Viltsu pääsee karkuun. Nyt on Santerolla tukalat paikat. Nyt pitää ajaa kun viimeisen portti. Me tekee virheen. Tekee virheen ja nyt ero kasvaa ja 4 sekuntia. 4 sekuntia ero, nyt pitää 8.90 saada Santeron kiinni, kyllä se taitaa Viltsu, 4 sekuntia ero, nyt pitää sekuntia saada kiinni, kyllä se taitaa Viltsulle mennä. Kyllä se taitaa Viltsu ottaa, mä sanoin Truback voito, sinne normaali. Kyllä Viltsu taitaa Truback voi kasvattaa eroa Larppaan, eli Viltsu tulee jatkamaan mestaruussarjan kärjessä tämänkin osakilpailun jälkeen. Viltsu ottaa peräkkäisen voiton 2 nyt kun ei vain jinksata Viltsu. Olisiko aika kauan mä en vahingossa Vinkula, niin ei Vinkula vaan Viltsu nyt vähän niinku. Ja Huhtari päästä Larpan ohi. Mestaruus viimeinen mutka, ei Santero lopulta se pystynytkään Viltsu haastamaan. Viltsu, viimeinen mutka ja hyvät naiserat, anna poika, voittaa kisaa! Ja Viltsu voittaa Imolassa kaudella 7, 6 ja jatkaa sarjan kärjessä Santero toinen. Ja NLR Tony on 3, Larppa 4, Huhtari 5, Pena 6, Peikko 7. Luppa korva tulee täältä sitten, odotetaan, mutta Toni tekee kyllä hyvän comebackin. Tonni tekee kyllä hyvän comebackin Airin ajoihin, että 3 ja Luppis 8, Just Normal lopulta on 9, vaikka Paalulla lähti 9 ja Normalille. Ja T-Väisänen ottaa viimeisen pistesijan. Sieltä tulee sitten T-Väisänen ja T-Väisänen ottaa kaunilla punaisella autolla. Sampala 6 sekä peräti. Ja T-Väisänen viimeinen piste ja Sampa 6. Vedä Donitse vähän. Hyvä poika. Mutta kyllä Viltsu voittaa tämän osakilpailun ja ei tullut lopulta sen pitkältä näytti, että Aston Martinit ottavat kaksoisvoiton tästä kilpailusta, mutta lopulta Normas on sitten 9. Lopulta ja Viltsu voittaa tämän kilpailun. Viltsu ottaa nyt sen Truback-voiton ja Santero toinen. Santerolta kyllä hyvä kilpailu, pakko tehdä. Samoin myöskin Tonylta. Luka maali, niin mä saan lopettaa tämän. Mä haluan päästä nukkumaan. Ei, oikeesti. Ei oikeesti. Noniin, kiitoksia. Minä me, Jokeri. Minä me, Kerava. Minä me, Kerava. Siinä tulokset. Mutta kyllä, eiköhän tämä ole aika lopettaa tämä striimi. Kiitoksia kaikille, jotka olivat tänään katsomassa tätä striimiä.
Ensi viikolla sitten ajetaan... Hetkonen, mikäs kisa me ajetaan? Hei. Oikeesti. Ensi viikolla on vuorossa sitten Ranskan Paul Ricardin osakilpailu. Eli sinne vaan kaikki katsomaan jälleen, kuka ottaa voiton. Eli siihen asti näkemiin. Arriba! Ja.